Joo, itse asiassa, joo, kyllä. Ja punainen risti on tota, niin, tämmöinen, niin kuin sanoitkin, neutraali ja humanitaarinen järjestö, mutta myös tämmöiset kovat taloudelliset järjestöt on puuttunut siihen samaan asiaan nimenomaan Kreikan osalta ja myöskin näiden muiden Etelä-Euroopan maiden osalta. Ja se ihan esimerkiksi Maailmanpankki on puuttunut siihen. Ja syynä on se, että kun siellä Kreikassakin, kun on ne tiukat taloudelliset vaatimukset niille tukipaketeille, mitä on ollut, missä Suomikin on mukana, se ensimmäinen tukipaketti, niin sehän annettiin ilman, että niiltä sijoittajilta, että niiltä olisi vaadittu mitään, vaan se annettiin niin kuin suoraan lainana, ja se on niin kuin se Suomen ensimmäinen, mistä on mennyt rahaa. Ja se oli muistaakseni maaliskuussa 2010, kun se annettiin. Ja sitten sen jälkeen kaikki ratkaisut, mitä on tehty, niin ne on tehty niin, että myös sijoittajilta on vaadittu osallistumaan siihen. Ja sitten vielä tämä Kyproksen tuoreen paketti oli sen sisältöön, että siinähän leikattiin myös tallettajilta. Että jos on yli 100 000 euroa talletusta, niin nekin leikattiin. Mutta ne ratkaisut, mitä siellä Kreikassa sitten tehtiin, että millä tavalla sitä julkista taloutta lähdettiin sopeuttamaan, niin nehän ei ollut suinkaan ne, että ne olivat peruuttaneet armeijan hankintatilauksia. Sinne on hankittu, oliko se nyt peräti risteilyaluksia ja valtavat summat käytetty siihen armeijan kustannuksiin. Ja Kreikan niin oma hallitus ei halunnut tehdä sellaisia ratkaisuja, että ne olisi leikannut sotilasmenoja, vaan päinvastoin ne sitten leikkasi kansalaisten eläkkeitä ja opettajien palkkoja ja niin kuin tästä hyvinvointiosasta, mikä meille on niin kuin tosi tärkeää, että siihen ei puututa. Ja mehän ollaan nähty uutisissakin, että siellä on todella paha niin kuin kurjuutta ja se on ollut niin kuin se lopputulema. Ja se on jotenkin järkyttävää, että se niin kuin täytyy tulla sit ulkopuolelta sanomaan, että ei näin voi tehdä. Eli mun mielestä silloin, jos meillä olisi riittävästi kannatusta ja poliittista valtaa niin, että nämä muut ryhmittymät ja muut maat kuuntelisivat meitä, niin totta kai se lopputulema pitäisi olla se, että ei niitä säästöjä sillä lailla tehdä. Että ne säästöt pitää tehdä esimerkiksi Kreikan osalta niin, että pistetään kiinteistörekisteri kuntoon, että ylipäätänsä tiedetään, kuka omistaa, mitä omistaa, ja sitten verotetaan sitä kiinteistöomistamista esimerkiksi. Ja nyt ne on tehnyt korjausliikkeen, että siellä esimerkiksi laivan varustajat on päästetty kuin koirat veräjästä, varmaan Euroopan laivastosta, mä en muista prosenttia, mutta se on jotain 70%, niin on Kreikan laivanvarustajien omistuksessa. Että siellä on rikkaita ihmisiä, jotka pystyisivät maksamaan veroa niin, että ei tarvitsisi lähteä leikkaamaan eläkeläisten pienimmistä tuloista. Eli nimenomaan just näin, että ei pidä kiristää ja tukahduttaa talouksia, kun siitä seuraa vaan se ihan pahempi kierre. Ja sama niin kuin, jos mennään niin kuin Suomen tasolle, niin kuntien osalta sama juttu. Eli yritetään nyt keksiä kaikki muita keinoja, ettei lähdetä niin kuin näihin peruspalveluiden leikkaamiseen. Ja kun kuntien valtionosuuksista, niin itse asiassa kuntien valtionosuuksien euromäärät kasvaa viime vuodesta tähän vuoteen. Mutta totta kai niin kuin suhteessa siihen, että on paljon uusia tehtäviä ja vaikeita taloustilanteita ja työttömyys kasvaa ja työttömyys peruspäivärahat ja tämän tyyppiset on pienempiä kuin palkat, niin kuntien verotulot pienenee, niin se kokonaisuus ei ole kauhean hyvä. Mut toivoisin todellakin, että nämä niin kuin tiedot siitä leviäisi myös niin kuin oikeistopuolueille. Että ei tämä ole niin kuin humanitaarisesti hyväksyttyä, eikä tämä edes taloudellisesti järkevää kansalaisia niin kuin kuristaa. Se oli hyvä, että tämä viitasi tähän kotimaan asiaan. Sen takia tästä oli niin kiinnostunut, että myöskin kuntatasolla lähdetäänkö hyötyyristyslinjalle ja mitä siitä seuraa. Mutta se on ihan toisen tyyppinen asia, eli liittyy tähän sote-uudistukseen. Eli oletteko te vasemmistoryhmän sisällä tai muuten niin kuin millään lailla vielä tässä vaiheessa linjannut sitä, että mitkä on lähipalveluita.
Ja tuota, ainakin mä itse olen viime vaaleissa ei pelkästään neuvola, vaan äitiysneuvola toimintoinen tai ihan näin, mutta että se olisi niin kuin sellainen, että sinne voisi myös joitakin sairaanhoitajatason palveluita saada. Ja samanaikaisesti sitten pitäisi, onko mietitty yhtään sitä, että nykyinen neuvolan toiminnan sisältö, ne palvelut, mitä siitä neuvolassa tarjotaan, niin sitä katsottaisiin ja tarkasteltaisiin monipuolistettaisiin. Koska on paljon kuitenkin niin kuin vanhoja ihmisiä ja autottomia ihmisiä, jotka sen lähipalvelun tarvitsevat. Mutta sitten esimerkiksi terveysasemassa, niin mä olen kyllä Laukankin osalta sitä, että se hyvin varustettu terveysasema täällä riittää, ei tarvitse olla vähän vaikeiden kulkuyhteyksien takana Lievestuoreen taajamassa, joka on kolmanneksi suurin taajama Laukassa siellä. Ei tarvitse vastaavanlaista olla, vaan yksi hyvin varustettu. Mutta tämä lähipalvelu sairaanhoitajalla, oletteko te miettineet, kuinka kaukana vielä ollaan sitten, vaikka näissä asioissa nyt päätetään, niin kuinka kaukana ollaan niin kuin tällaisista, jotka ihan oikeasti koskettaa niitä kuntalaisia? No, niin kuin sanoin, että meillä on työryhmä, missä on niitä meidän ihmisiä, jotka on näiden kunta-asioiden vasemmistoliiton ja eduskuntaryhmän yhteinen työryhmä ja kansanedustajista tiedän, nyt en muista ketä muita siellä on, mutta meillä on Martti Korhonen on Kuntaliiton hallituksen jäsen ja sitten Risto Kalliorinne on meidän edustaja hallintovaliokunnassa, joka kehittelee näitä kunta-asioita, että kansanedustajista ainakin he on siinä. Ja mä tiedän, että se on ollut, koska mäkin saan sinne kutsun ja ehtiessäni meidän paikalle, niin tiedän, että siellä on pohdittu nimenomaan kaiken kattavasti sitä, että mikä se kuntien tehtävä on. Mutta en tiedä, että olisi nyt linjattu sitä ihan tarkkaan, että mitkä on lähipalveluita. Ja ne vähän niin kuin vaihteleekin kyllä varmasti. No ehkä lähipalvelut sinänsä se määritelmä nyt ei tietenkään vaihtele, jos semmoinen määritelmä pystytään tekemään. Mutta se, että niin kuin esimerkiksi ne etäisyydet ja saavutettavuudet, niin nehän vaihtelee sen mukaan, että esimerkiksi minkälainen niin kuin rakenne kunnalla on ja onko julkista liikennettä. Et se voi olla niin kuin ihan toista luokkaa semmoisessa kaupungissa, missä on tiheä bussiverkkoja, missä niin kuin esimerkiksi pääsee hyvinkin sujuvasti 10 minuutin välein kulkee bussi ovelta ovelle, niin silloinhan se tilanne on toinen kuin jos on niin kuin pitkät välimatkat ja vaatii esimerkiksi taksikyytiä ja muuta. Mutta toi, mitä sä sanoit neuvoloista, niin sehän oli kyllä todella mielenkiintoista, että mä en itse ole terveydenhuollon alan ihminen, en osaa sanoa, mutta meillähän toi neuvolaverkosto on lasten osalta just, niin sekin taitaa olla maailman kuulu, on nimenomaan lähtenyt siitä, että pidetään huolta lapsista ja seurata heidän kehitystä ja samalla niin kuin nuorten perheiden tai pikkulasten perheiden niin kuin kokonaisvaltaista arkea pitäisi siellä pystyä pohtimaan. Et mä en tiedä, miten siihen onnistuu niin kuin näiden ikäihmisten palveluiden kytkeminen. Että miten niin kuin erikoistunutta se on se heidän neuvolahoitajien osaaminen. Mutta ideana se on mun mielestä tosi hyvä, koska meillähän on aika monessa paikkaa ollut esimerkiksi koulut niin, että vaikka se voisi olla niin kuin sen lähiön tai kyläyhteisön kokoontumispaikka, niin monessa paikkaa niin, että kun päivä loppuu, niin koulun ovet pistetään kiinni ja sitten se on tyhjillä siellä ja kukaan ei pääse sinne, sitä ei käytetä mihinkään. Niin se voisi olla, että nämä neuvolatkin voisi olla vähän samat. Et mun mielestä itse asiassa tämmöiset niin kuin yhteispalveluajatukset on kyllä tosi hyviä ja niitä voisi niin kuin miettiä. Ja kyllähän se on totta, että kaikki kunnan palvelut ei ole niin kuin samanarvoisia. Ja mä muistan, kun joskus pohdittiin niin kuin valtion palveluita ja eduskunnassa oli silloin hirveä tappelu, että kyllä jokaisen pitää niin kuin käräjäoikeus olla riittävän lähellä, kun mä ajattelin, että mä en tiedä, että juristina on siellä käynyt monta kertaa ja istunutkin tuomarina niissä käräjissä, mutta semmoinen